Ota minun kukka. Vittu se otti minun kuka. Tuolla ylhäällä oli kukka. Täällä ylempänä. Oi, varo! No. Sano arukalla. Ei kyllä hälyttänyt lifeguardi tuosta. Se on ihan lähellä. Eikä hälyt. Herranjumala. Nyt pitäis kuulla kyllä ääniä. Nyt pitäis vittu soija semmoset Nyt hälytyskellot. pitäis soija, mutta ei soi. Mulla ei reagoi edes se toinen addoni tuohon, mikä Ei mullakaan reagoi mitään. Tää vittu. Ui. Mennään helvetti. Täällä on muuten kukka sulle. Seuraa mitä Oli muuten kukaan vartija. Miskään se ei hälyttänyt tuosta? Kyllä lifeguard oli nyt. Nyt ei ollut. Life end. Se tulee saatana. Niin se tulee vittu. Tuolla joku oli kuollut jo. Vasta. Jep. Hyi vittu. Kyllä tuommoiset jännittää tässä tällä hetkellä. Kiitos. Tuo on kyllä pahin vittu tällä alueella. Kaveri vaan vittu Mulla ei vellit tallustelu. housuu vittu kun näet ees tuon merön kyllä vittu. Jep. Vittu se oikeesti seura. Sieltä se tuli. Sieltä se vittu. Rahmanen, onko hajua miksi ei lifeguard toimi? Mikä se oli se toinen addoni minkä mä hommasin? Se oli joku elite. Niin oli. High alert. High level alert. Ui vittu sieltä se tuli. Se ei oo high level. Vittu ei vissiin tarpeeksi high level saatana. Tuollakin on kukkia. 2 kukkaa. Joo. Ihan vieressä. Niin. Vittu se tulee tänne. Eikö tuota varo? Ei tietenkään. Katsotaanko se kävelee sen sylle. Pahalta. Pahalta näyttää. Oi. Vittu se jahtaa meitä saatana. Mihin jahtaa? Ei helvetti, me ollaan jollakin se kulkulle reitillä nyt täällä. Oi, kalapa katoo Priesti lähti, eikö mikään se on? Eikö se Priesti? Ai tuo druidi. Juu, tai... Sillä on vielä fightit kesken, hän tähän kattelemaan. Oi, se on aika lähellä. Se hiilailee tossa.